Tervetuloa Vauhtiraita F1-podcastin pariin. Täällä teidän hosteina on minä, Miki, ja mun edessä istuu mun kollega Toni. Moro moro. Ei olla nyt hetkeen äänitetty podcastia, kun toi talviloma on ollut F1 puolella ja ollaan molemmat oltu kipeänä, niin kuin varmaan äänestä kuuluu. Ollaan vieläkin vähän kuolleita, ei enää kuumepaine ja ollaan päästy kumminkin työn makuun, mutta molempien kurkut vielä aika kipeänä ja äänet maassa, mutta kyllä painetaan, varsinkin nyt kun toi Australian kisaviikonloppu tuolla häämöttää. Se on aika otolliseen aikaan, silleen kasuaalisti 6 aamulla päästään kattoo kisaa ja toi aika-ajotkin taisi olla joskus, olisiko ollut 7 alkaa, että se on aika otollinen meille kahdelle, kun me molemmat ollaan sen verran aamuvirkkuja, mutta mitäs Toni, mitäs on tässä ollut tapahtumia? Ei tässä mitään ihmeellistä, että nyt on pre-season ohi, testit on testattu, jokaisella tiimillä on nyt taas sitten omat maalitaulut sitten tälle 25 kaudelle, että kuinka paljon sitten käyttää tähän kauteen resursseja vs. sitten kauteen 26, että tää on niinku riippuu, että jos aloittaa tosi hyvin joku talli, niin saattaa olla, että menee ihan all-in tässä kaudessa, mutta jos näyttää siltä, että ei tule mitään, niin saattaa tällä kaudelta ehkä ottaa resursseja ja laittaa sitten 26 kauteen. Ja ihan innolla odotan kyllä Australiaa, että on kyllä kunnon sirkus luvassa, että on 6 alokasta ja sitten on säässä luvassa vähän sadetta, joten ja siellä on Lance Stroll myös. Kyllä, ja Lawson, joka ei ole ajanut niin Australiaa Albert Parkia ikinä. Joten Stroll nyt muuten vaan saattaa ajaa jonnekin. Kyllä, jonnekin muualle. Kyllä, jonnekin muualle kuin minne pitää. Oi. Mutta joo, niin kuin tuossa Toni mainitsi, niin sadetutka tällä hetkellä näyttää sunnuntaille ainakin Albert Parkiin Melbourneen noin 80-90% sademahdollisuutta. Myös lauantaille on luvattu ainakin 50% sadetta. Mutta joo, alokkaita siis paljon. Lawson myös ei ole tätä rataa vetänyt ja Stroll nyt on aina painajainen. Mutta yksi asia, mitä mä tästä niin kuin yleisestä katsauksesta haluan lisätä, on vähän enemmän tämmönen meemi, jota on nyt niin kuin monet ihmiset on huomannut tuolla Melbourneissa. Melbourne siis on tällä hetkellä koristeltu aika lailla F1 merkkeihin. Katukuvassa näkyy ajajien kuvia ja lippuja ajajista, jossa on heidän niin kuin kuva ja sitten koko nimi. Ainahan on se oletus, että F1 osaa markkinoida itsensä erittäin hyvin. Mutta tällä kertaa on ollut vähän pikku ongelmia kirjoitusasun kanssa joidenkin ajajien nimien kohdalla. Nimittäin Leclercin ja Bortoleton sukunimet oli kirjoitettu aivan päin vittua. Oh no, mä en edes tiennyt tästä. Joo, mä näin tästä itse asiassa tänään aamupäivästä joku oli laittanut Instagramiin. Leclerc oli kirjoitettu Leclerc. Ja Bortolettossa olisiko ollut 4 T-kirjoita. Borto, siinä on normaalisti 1, siellä oli 2, ja Letto oli 2. Joten muuten oikein, mutta siellä oli Leclerc ja Bortoletto, joten T-miehiä. Kyllä. Oli kyllä, joku oli bongannut ja laittanut IG:n puolelle, niin kiitoksia tästä, sain kyllä hyvät naurut ja kahvit väärään kurkkuun tässä aamulla. Niin. Kyllähän se aina naurattaa tällaiset hassut kirjoitusvirheet ja näin, mutta ennen kuin me mennään tähän Australian kisaviikonloppuun, niin mä ajattelin, että pitäisikö meidän puhua tästä off-seasonista vähän ja pre-season testingistä ja tällaisesta vähän, että mitä kaikkea on tapahtunut, kun tässä me ollaan oltu vähän nyt unten mailla niin sanotusti. Ja olisi hyvä vähän riikäppää kaikkea, mitä on tapahtunut. Varmaan ehkä iso juttu totta kai oli se, että Lewis Hamilton testasi Ferrareita Fioranossa, Ferrari omalla radalla, ja sitten Barcelonassa, jossa Lewis itse asiassa ajoi seinään. Kyllä, hän löysi seinän. Kyllä. Mutta siis niin kun, tämähän on se, että
jos sä et testingissä spinnaat tai vedä seinään, niin sä et oo vetänyt tarpeeksi hyvää testingiä. Sä et oo laittanut sitä autoa niin kuin sille rajalle, mitä sä pystyt, joten niin kuin, mä tiedän, että monet ihmiset memutti tätä tilannetta erittäin suuresti, mutta se nyt on vähän niin kuin testingin se luonne. Lewiksellä on monesti käynyt silleen, että se on ajanut testingissä kolariin ja se on sitten voittanut maailmanmestaruuden. Kyllä. Ehkä tämä saattaa olla joku merkki niin kuin meille, että Kyllä. hyviä asioita on luvassa tällä kaudella. Jep, ja no sitten muita suuria ajajamuutoksia, no totta kai Carlos Sainzin poistuminen Ferrarilta, sitten Lewis Hamiltonin tieltä ja siirtyminen Williamsille. Mitäs muita tässä on ollut? No se oli aika tuon talviloman alussa, tai ton niin kun, alussa, kun saatiin tietää Jack Doohanin tosta contract niin tilanteesta, jossa hänellä oli siis kirjoitettu vain muistaakseni 5 kisan sopimus. Ja jos hän ei pysty tuottamaan tarpeeksi hyvää niin tulosta, niin sitten yksi Alpinin 4 varakuskista sieltä hyppää, toisin sanottuna Franco Colapinto. Kyllä. Koska niin kuin realistisesti he ei ole laittamassa niin kuin ketään muuta sinne. Ainakaan tällä hetkellä näillä näkymin, niin toivottavasti eivät laita. Haluaisin kyllä nähdä, että tällä kaudella pysyisi ajajat niin kuin koko kauden läpi samoina. Ja totta kai F1 on vaikea laji ja totta kai kaikki ajajat niin kuin pyrkii myös niin kuin reservistä oikeasti kentälle, mutta toivottavasti kaikilla nyt niin kuin silleen sujuisi, että ei olisi niin hirveätä niin kuin ajajamarkettisekoilua kuin toi viime kausi oli. Hadjar pääsee Racing Bullselle, Bortoleto pääsee Kicksauberille. Kyllä. Ne on niinku kanssa ihan uusia juttuja. Ja on tosi siistiä nähdä, että miten ne istuu siihen uuteen tiimiin. No sitten myös on Berman Haasilla, myös Ocon Haasilla siirtyy Alpinista. Kyllä. Ja sitten Kimi Antonelli on Mersulla, no McLarenilla kaikki on sama. Ajoi myös testeissä ulos. Kyllä, ajoi myös testeissä ulos. Ajoi todella kovaa, hienosti ja sitten niin kuin lyhyestä virsi kaunis. Kyllä. Ja mitäs muuta? Red Bull, Liam Lawson on saapunut uudeksi henkilöksi talliin. Kyllä. Tuossa aikaisemmin mainittiin Ferrarista, niin jos ei puhuta nyt kuskeista, vaan yleisesti näistä tallihenkilöstöstä, niin Ferrarin Enrico Cardillehän piti aloittaa, tai mitenköhän se situation meni, että hän oli menossa Aston Martinille, ja hän oli näköjään salaa tehnyt töitä Aston Martinille, ja nyt hän sitten niin kuin joutuu pidentämään hänen niin kuin lomaansa ennen kuin hän pääsee Ferrarilta Aston Martinille. Kyllä. Joka on Aston Martinille aika niin kuin aika suuri asia. Ja sitten toinen Aston Martinin iso juttu on, että tämä Adrian Newey aloitti siellä nyt silleen ihan virallisesti täyspäiväisesti siellä. Mitäköhän muuta? Andy Cowell aloitti myös Aston Martinin tallipäällikkönä. Joo, se tapahtui itse asiassa. Niin, se tapahtui jopa siihen aikaan, että me taidettiin jopa vähän siitä puhua viimeisessä podcastissa. Ja Jonathan Wheatley aloittaa Kicksauberilla. Joo, se oli ja siitäkin oli kans puhetta, mutta nyt se tapahtuu silleen virallisesti. Joo, ja no näiden positiivisten tiimihenkilöstöuutisten niin kuin, ohella vähän niin kuin, varsinkin Red Bullia on varjostanut toi, mä en nyt muista hänen nimeään, mutta siis Red Bullilta lähti yksi mekaanikko, joka siis vaihtoi vaan roolia Red Bullin sisällä, olisiko ollut tiimi ambassador, eli niin kuin, niin kuin enemmän marketointi-ihmiseksi ja marketoinnin rooliin. Mutta häneltä oli tullut kirja, jossa käsiteltiin vähän Red Bullin sisäistä niin kuin tiimidynamiikkaa. Ja no, kirjasta löytyi sitten vähän semmoista sopimatonta materiaalia, että otin ihan leikillä heitetty niin kuin aikuisviihdettä koko tallin näytöille sun muuta. Ja monet on pitänyt tätä aivan niin kuin suoraan vaan huumorina. Ja monet on puhunut siitä, että on aika huolestuttavaa, että tämmöisen niin materiaalin näyttö tiimin sisällä nähdään vaan huumorina, eikä sitä
oteta tosissaan, koska jos niin kun, sanotaan nyt vaikka, jos Nokian pääkonttorilla tapahtuisi sama, niin se ihminen, joka olisi tehnyt tän, niin lentäisi aika nopeasti pois ja siitä tulisi aikamoinen savotta. Mutta musta tuntuu, että se on myös F1 sisäinen kulttuuri. Oletko varma, että se ei ollut Christian Horner, joka laittoi sitä aikuisviidea? Se, ja siis niin kun jotenkin myös se, että Christian Hornerin tämä niin kun keissi, tämä pieni keissi, joka hänellä oli siis tuosta seksuaalisesta häirinnästä, niin on nyt niin kun liikkumassa muistaakseni Britannian korkeampaan oikeuteen. Eikö se juttu hylätty? Hylättiin aikaisempi, mutta siitä on tehty uusi. Okay, joo. Joten Red Bullia tällä hetkellä varjostaa vähän tämmönen niin seksuaalisen häirinnän pieni leima, mutta toksinen kulttuuri. Kyllä, mutta niin kuin, toivottavasti he niin kuin, saa tallin sisällä sen korjattua ja liikutettua parempaan suuntaan, sillä niin kuin tämä entinen mekaanikko kirjassaan sanoi, hän ei haluaisi omaa vaimoa tai omaa tytärtään niin kuin, työskentelemään missään niin kuin, F1 lähellä tämän kulttuurin takia, joka on sinänsä ironista, koska hän on ollut myös ongelma tässä toksisessa työkulttuurissa, mutta ehkä me ei lähetä liian poliittiseen niin, ja menoon. Ehkä me ei tiedetä ehkä asioista tarpeeksi. Kyllä. Me voitaisiin niin 100% varmuudella näistä asioista tietenkään kommentoida, mutta onhan se huolestuttavaa, jos niin kuin edes tämän niin kuin kaltaisia asioita kuuluu tiimistä julkisuuteen. Kyllä, onhan se toki vähän ikävää, mutta voitaisiin ehkä siirtyä kivempiin aiheisiin, kuten tulevaan Australian GP:seen. Ja me ollaan tässä saatu vähän pistää mietintämyssyt päähän ja miettiä vähän veikkauksia, että miten tää viikonloppu tulee menemään, niin tiimien kuin kuskienkin saralta. Ja me voitais mennä varmaan suoraan asiaan. Tää toimii tää formaatti silleen, että meillä on, että kuka saa paalupaikan, sitten niin kun palkintosijat 1-3, niin kun, totta kai. Ja sitten on niin kun ylläri, kuka niin kun yllättää, voi olla tiimi, voi olla kuski, ja sitten on pylläri, joka on niin kun floppi periaatteessa sama juttu, mutta tiimikuski, ulkoinen tekijä, ja sitten joku asia. Ja yleisesti sitten on tiimisuoritus, että kellä tiimillä on niin kun, menee kaikki niin kun nappiin, että ei ole niin kun huonoja pitstoppeja, ei ole mitään sisäistä kahnaa tai mitään sellaista niin kuin ylimääräistä säätöä, vaan että niin kuin ne menee ja tekee silleen niin kuin miten pitää. Ja tähän siis kuuluu myös hyvä kisastrategia, Kyllä. Selkeä ja suoraviivainen kommunikaatio, ajajien niin kuin välinen yhteistyö ja yhteistyökyvykkyys sun muut. Mutta joo, mä voisin aloittaa. Aloitan tuosta ihan paalupaikka niin kuin veikkauksesta. Mulla on teema mun listassa, joka mä nyt tunnustan, että mulla näkyy tämä erittäin suuresti ja se alkaa tästä paalupaikasta. Mä olen ennustamassa paalupaikalle Leclercia tai Hamiltonia. Mä laitoin... Tai? Kyllä, mulla lukee täällä Ferrari, jonka perässä lukee toiveajattelu. Get off the fence. Kumpi? Leclerc. Kyllä. Okei. Okay. Koska en aio diskredittää tässä Hamiltonia tai mitään, mitä hän on saanut urallaan aikaan, mutta Leclerc on ollut Ferrarilla niin kuin selkeästi kauemmin kuin Hamilton. Tämä menee toiveajattelun puolelle, että tämä kausi voisi olla jotain muuta kuin Max Verstappenin dominointia. Älä sano mitään. Mä suuresti toivon kyllä, Ei. että se on jotain muuta kuin sitä. Mutta joo, uskon Leclercia paalupaikalle. Okei, no mun paalupaikka. Älä kato vielä. Mä näin jo. Mun paalupaikka on Lando Norris. Ymmärrettävä. Koska siis Lando on todella nopea. Yksi nopeimmista niin kuin yhdellä kierroksella. Hänellä vaan viime kaudella tapahtui monia niin kuin aloitusvirheitä ja mokia niin kuin tuossa aika-ajoissa myöskin monta kertaa niin kuin, ei saanut kunnon kierrosta sisään ja sitten ei saanut paalupaikkaa, vaikka olisikin ehkä saanutkin sen. Mutta musta tuntuu, että nyt kun niillä on auto sen verran hyvä, tai ainakin toivottavasti, ainakin tällaisia on kuultu, että nyt se on vaan silleen, että pistetään pari hyvää kierrosta ja se on paalupaikka. Joo.
Ja Ja toivottavasti tässä, kun sä toivot Norrista paalupaikalla, niin toivottavasti tässä ei käy asia, joka oli aika lailla niin kuin rutiinia hänelle viime kaudella, eli paalupaikka, jonka jälkeen ensimmäisen kerroksen jälkeen P4 tai P5. Kyllä. Toivottavasti tää ei ole nyt se, mitä sä koetat tällä hokea, mutta sä et näytä niin luottavaiselta, joten mä toivoisin, että sä olet hiljaa. Jos ihmiset näkis mun naamun, niin kyllä. mä oon niinku, musta huokuu sellainen itsevarmuus tähän. Kyllä. Mikäs sun, mennään noihin palkintosijoihin. Pitäisikö me aloittaa 3. paikasta ja mennä sitten, että kuka voittaa? Joo. P3 mulla oli Norris. Okei. Mä vähän aikaa niin kun mietin Hamilton Norriksen välillä, mutta mä päätyin, että se millaista niin kun huhua McLarenilta on nyt kuullut, niin kuulostaa aika siltä, että niin kun aika korkealle tähdätään tässä alussakin. Totta kai viime kauden aloitus McLarenilla oli todella heikko verrattuna siihen, että he voittivat tiimimaailmanmestaruuden viime kaudella lopussa, mutta todella heikko alkukausi, joten nyt toivotaan vähän parempaa alkukautta. Eli joo, P3 oli mulla Norris. Okei, ihan ymmärrettävää. P3 mulla on Max Verstappen. Ihan ymmärrettävää, koska mä laitoin Verstappenin P2. Okei, koska musta tuntuu, että vaikka Red Bullilla saattaa auto olla vähän huono, musta tuntuu, että se auto on silti niin kuin mahdollisesti sellainen niin kuin palkintosija niin kuin auto. Että sillä voi ajaa niin kuin joka kisas melkein ehkä palkintosijalle, mutta ei välttämättä ehkä voittoon, ellei tapahdu jotain. Ja no totta kai pitää ottaa se Verstappenin oma taito huomioon, että se Voi ajaa jollakin keppihevosella voittoon tai jotain. Niin kyllä musta tuntuu, että ehkä Verstappen saattaa olla P3. Jep, ja komppaan suuresti että vaikka auto ei olisi ihan niin kuin, ihan sitä ykköspaikan autoa, niin kuin Red Bull puhui, siis Jan Christian Hornerkin puhui siitä, että he oli lähtenyt mitäs se oli 1,5 kautta sitten suunnittelemaan autoa aivan väärään suuntaan aerodynaamisesti, olivat periaatteessa pilanneet autonsa ja vaikeuttaneet omaa kehityskulkuaan siinä erittäin suuresti. Niin vaikka semmoinen kehitys olikin tapahtunut, niin mä uskon kyllä juurikin tähän, että Verstappenin omat taidot ja kyvykkyydet niin kun tulee näyttäytymään erittäin niin kun suuresti siinä, kun hän lähtee haastamaan Ferraria ja McLarenia. Jep. P1 kisan voittajaksi mikä sulla oli? Mä sanoin P2 Verstappen. Joo, okei. Mikä sulla oli P2? Sanoitko sä sen jo? En ole vielä sanonut. No niin. Sano. Mulla on P2 on Lando Norris. Noniin. Ja syy sille on se, että musta tuntuu, että ehkä se jotenkin vaan sellainen viba, että jotenkin taas tapahtuu silleen, että Norris saa paalupaikan tai niinku aloittaa niinku ykkösen ja sitten jotenkin niinku tulee joku strateginen virhe tai että niinku joku toinen talli saa jotenkin paremman auton silleen niinku pitkälle matkalle kuin McLaren, mutta sitä ei voi koskaan tietää. Kyllä. Tällainen viba mulla. Joo. Mä olin P1 laittanut Leclercin saman henkilön, jonka mä olin laittanut myös paalupaikkaveikkaukseksi. Mä en ole Ferrari-fani, sanotaan se nyt vaan tähän alkuun, vaikka Ferrari onkin aivan jäätävän kokoinen dynastia ollut F1 aikana. Mutta mulla on uskoa siihen, että tää vuosi tulee olemaan osittain Ferrarin vuosi. Sanotaanpahan se nyt vaan tähän, että jokainen vuosi since Kimi Räikkösen voitto vuosi on ollut Ferrarilla semmoista ajattelua, että tämä on meidän vuosi. Jotta niin kun tässä nyt mennään samalla toive. Kyllä. 18 itse asiassa siitä on tänä vuonna 18 vuotta, joten niin kuin samalla toiveajattelulla mennään edelleen, mutta kyllä toivotaan. Ferrari-faneilla on kyllä pitkä ollut vuosi. No niin on kyllä McLarenin faneillakin ja ei edes saatu viime kaudella niin kuin ajaja maailmanmestaruutta, mutta vaan tiimi. Sentään tiimimestaruus, siitä on hyvä sitten lähteä kasaamaan sulla P1.
mun P1 on Charles Leclerc. Totta kai. Se on... Mä en tiedä mikä Ferrari fan podcast tästä nyt on tullut. Tästä nyt vähän kulminoituu Ferrari tämmönen. Kyllä, Ferrari Illusion. Me jotenkin nähtiin se, että he ei hirveästi sandbagännyt. Ainakaan mun silmiin ei hirveämmin sandbagännyt testingissä. Mua suoraan sanottuna pelottaa, että Red Bull sandbagää. Se on mun pelko. Mitä, siis sandbagäyksessä on vaan se, että mä en ymmärrä, mitä kukaan hyötyy. Mitä ne piilottelee? Kaikki näkee kuitenkin sun auton silleen, mitä väliä. Sillä että jos sä oot nopea, sä oot nopea, jos sä oot hidas, sä oot hidas. Ei sillä ole mitään merkitystä. Ja jos sä oot traktori, sä oot Haas. Niin. Haas, miten niin? Shots. Nyt meni kyllä... Meni tunteisiin. Että et puhuu vaan Sauberista. Nyt meni tunteisiin sulla. Nico Hülkenberg on. Mä luotan Audin voimaan. Vaikka niin kuin Audi ei ole vielä virallisesti siis Kick Sauberin Nico kanssa Hülkenberg tekemässä odottaa mitään. Sitä Audia, kun kuuta nousevaa varmasti. Kyllä hän odottaa. Niin, asia mikä me unohdettiin tuosta alusta oli myös se, että 11 tiimi, Cadillac, vuodelle aivan. 2026. Ja heille on siis tehty jo, niin kun, ihmiset on tehnyt jo veikkauksia, että ketä heille niin kun, mahdollisesti lähtee. Ihmiset on puhunut todella suuresti niin kun, esimerkiksi Yuki Tsunodasta ja hänen mahdollisuudesta poistua Red Bullin organisaatiosta kokonaan, koska Red Bull ei ole todellakaan tukenut Yuki Tsunodan etenemistä junioritiimistä sitten ihan Red Bulliin. Plus Aston Martinille pääsy periaatteessa pitäisi tapahtua sitä kautta, että Alonso jättää lajin tai itse siirtyy Cadillacille, joka ei ole todellakaan nähtävissä. Tuskin. Joten ihmiset on puhunut erittäin suuresti sitä, että Yuki Tsunoda saattaisi lähteä Cadillacille, jota mäkin pidän niin kuin aika mahdollisena, jos tässä Red Bull-tilanteessa tai Aston Martinin tilanteessa ei tule mitään huomattavaa muutosta, koska todellisuudessa Lance Stroll ei ole poistumassa sieltä, ainakaan vielä. Kyllä. No mutta tällainen pieni side-träkkäys tästä, mutta Kyllä. Jatketaan tätä meidän veikkauksia, niin seuraavaksi on ylläri, kuka yllättää joko tiimi tai kuski, niin mä olen laittanut mun ylläriksi Liam Lawson. Okay. Koska musta tuntuu, että Liamista huokuu sellainen niin kuin itsevarmuus, että se tuntuu siltä, että nyt toivotaan, että Red Bull on osunut kultasuoneen Lawsonin kanssa. Niin mä uskoisin, että Lawson ei ole kauheen kaukana Verstappenista välttämättä. Mutta no, ei sitä tiedä, miten Verstappenin tiimikaverille taas käy tänä kautena, että niiden tehtävä yleensä vaan, että selviydy. Kyllä, pysy perässä. Niin. Näin toisin sanottuna. Katsotaan miten käy. Mikä sun ylläri on? Mun ylläri on Carlos Sainz. Okei. Ja mulla ei täällä syynä, että hän tuntuu olevan todella hyvin kotiutunut Williamsille. Ja musta tuntuu, että hän on niin kuin, hän on todella hyvin integroitunut itteensä ja niin kuin hänet on myös integroitu todella hyvin tiimin kulttuuriin, joka näkyy siinä, miten hän on niin kuin esittäytynyt nyt medialle testingeissä varsinkin ja nyt niin kuin, Australian viikonlopun alussa hän on niin kuin todella avoimesti puhunut, näyttäytynyt todella rennolta. Ei ole ollut mitään erityisiä huolia ja semmoisia niin kuin huutavia punaisia lippuja ilmassa hänen niin kuin, mistään, miten hän on puhunut tiimistä sun muuta. Joten toivomuksissa on, että hänen niin kuin, tää tuleva ja seuraava kausi tulee olemaan Williamsilla hyvää. Tosta Liam Lawsonista mä todellakin toivon, että hän pystyy näyttämään oman niin kuin, kyvykkyytensä nytten Red Bullilla, kun hän on sinne asti päässyt. Totta kai spinnaa niin kuin testingissä. Kyllä, totta kai pelkona on just tää niin kuin Verstappenin kyvykkyys, joka sitten saattaa hieman varjota sitä Liam Lawsonin omaa kyvykkyyttä sun muuta, joten niin kun, toivottavasti hänelläkin menee hyvin. Sitten yllärin jälkeen tulee aina totta kai pylläri, toisin sanottuna negatiivinen oletus tai yllätys tai veikkaus. Mä en itse laittanut tähän yhtään niin kun, tiimiä tai ajajaa tai mitään. Okay. Mä laitoin liian kaoottinen ollakseen hyvä. Okay. Se on mun veikkaus tästä kisasta sillä statseilla, mitä me tullaan tähän kisaan nyt niin kuin menemään, tai niin kuin oletuksena, mitä me odotetaan tältä kisalta. Me odotetaan sadetta.
sieltä löytyy 6 alokasta. Plus Lawson, joka ei ole ajanut niinku radalla kertaakaan. Ja Lance Stroll. Kyllä. Anteeksi. Ja Lance Stroll, se pitää tulla aina esille. Aina. Anteeksi, jos Lance Stroll ikinä kuuntelee tätä podcastia, mä oon niin Ei tule kuuntelemaan. Näin niinku suoraan sanottuna, musta tuntuu, että se on enemmänkin anteeksi, jos joku nyt tykkää Lance Strollista ja joutuu kuuntelemaan tätä meidän shadausta. Mutta siis niinku se, kuinka paljon erilaisia muuttuja tämän vuoden Australian GP:ssä tulee olemaan, on siis niinku, se tulee mun mielestä vaikuttamaan tähän niinku kisaan, jos tää kisa tulee niinku menemään todella kaoottiseksi, niin musta tuntuu, että se uusien ajajien määrä, sade ja kaikki muutkin tekijät, niin musta tuntuu, että tulee mahdollisesti tekemään tästä kisasta liian kaoottisen ollakseen niin kuin hyvä semmoinen avauskisa. Koska totta kai ihmiset odottaa niin kuin kauden ensimmäiseltä kisalta, totta kai odotetaan niin kuin actionia, odotetaan sitä, että asioita tapahtuu, tulee draamaa, tulee yhteenvetoja, tulee joku vetää seinään, Stroll, tulee jotain muuta. Mutta sitten samalla ei se ole myöskään hyvä, jos niinku koko kisa on vaan sitä, että tulee punaista lippua, niin, mennään kyllä pois, tullaan takaisin, tulee tuplakeltaiset, tulee virtual safety car, tulee safety car. Sen pitää olla hyvä balanssi silleen, että okei, niinku pari tuollaista pikkujuttua voi tulla, mutta silleen, että jos se koko kisa on pelkästään sitä, että sitä niinku tulee punaista lippua, just niin se tulee niinku koko ajan viivästyksiä, tai että niinku päästä oikeasti kisaamaan, kyllä, niin kyllä se, niinku se tulee ärsyttää. Oli ihan niinku viime vuonna Brasiliassakin oli vähän sama silleen, että kun kyllä se aika-ajoin niinku siirrettiin ja sitten se kisakin oli joutui siirtymään. Niinku, niin, että se oli vähän sellaista säätämistä. Niin. Mutta niinku, totta kai se on osa tätä niinku urheilulla ja siis mä toivon, että niinku kaos tulisi olemaan positiivista kaosta niin kuin 2023 Australian kisa, eikä silleen hirveän negatiivista kaosta. Koska 23 4 restarttia alkaa olla jo vähän liikaa. 2 restarttia vaan? Mä en muista enää. Siis mun mielestä siinä oli 3 restarttia. 2 tai 3 restarttia. 2 mun mielestä. Niin se alkoi tuntua jo vähän puuduttavalta. Siinä oli 2 restarttia mun mielestä. Niin, ei kun joo, 2 restarttia, 3 punaista lippua. Joo. Taisi olla en tiedä. Taisi olla. Mut kumminkin silleen, että pysytään silleen, voidaan pysyä kaaoksen niin kuin, silleen sisällä. Mutta kunhan se ei mene siihen, että niin kun siitä kisasta ei tule kisaa, vaan siitä tulee vaan se, että milloin tämä loppuu. Kyllä. Tyylinen meno. Mun pylläri on Antonelli. Ja mä oon hyvin pahoillani. Mutta syy siihen on se, että musta tuntuu, että Antonelli on kyllä todella nopea. Todella nopea ja hyvä kuski, mutta sieltä löytyy ehkä se pikku virhe, niin kuin me nähtiin Monzassa testissä. Ja että saattaa olla ehkä vähän siinä, että haetaan vielä niitä rajoja, saattaa tulla tällainen aloittelee virhe, totta kai, kyllä, ja se hänelle suotakoon. Koska kyseessä on 17-vuotias aloittelija, joten... Eikä 18. Onko? En mä muista. Mitä? Ei mun mielestä on 17. En mä osaa sanoa. Nyt on fact check time. Mutta kuitenkin se on niinku ehkä oletettavissa. Mutta toivotaan, että hänellä menee hyvin. Mä olin väärässä. 18. Mutta tää tarkoittaa myös sitä, koska hän on syntynyt 06. Oltiin myös väärässä siitä, että Ferrarin viimeisestä ajajien mestaruudesta on 19 vuotta. Ei, anteeksi, 17 vuotta, eikä 18 vuotta. Joten joo, on siitäkin kauan, mutta siis joo, ymmärrettävästi kaikkiin tulokkaisiin niin kuin liittyy semmoinen tietty epävarmuus, tietty semmoinen paine, että pitää todistaa itsensä ja pitää todistaa omat kyvynsä. Musta tuntuu, että eniten niin kuin painetta tällä hetkellä on kohdistettu juurikin Kimi Antonelliin tai sitten Oliver Bearmanin. Kyllä. Koska he on ajajia, joista on puhuttu eniten tässä nyt niin kuin viime kauden aikana ja nyt niin kuin talviaikana. Ja jos joku sanoo, että Liam Lawson on rookie, niin mä olen aivan eri mieltä. Joo, ei se ole. Niin kuin, Testingissä oli tästä hyvä. Rookie. Kyllä, testingissä tässä oli erittäin hyvä quote, jonka joku oli laittanut F1 Twitteriin, eli Xään. Muistatko referenssin?
Oliko se tästä Karun Chandok? Kyllä, joku oli siis kirjoittanut tosiaan F1Xään eli Twitteriin sen, että Liam Lawson on kisannut 11 F1-kisaa, niin on myös kisannut Karun Chandokin. Ja jos Liam Lawson lasketaan aloittelijaksi tai tulokkaaksi, niin myös lasketaan Karun Chandok, ja jonka jälkeen oli tämä sama henkilö oli kirjoittanut, että Karun Chandok voittaa 2026 maailman mestaruuden. Oh my God. Ja tästä oli siis niin kun, Crofty saanut aika hyvät huutikset, ja Karun Chandok oli sitten, hän ei ollut samana päivänä itse asiassa kommentoimassa testingejä, mutta hän oli vastannut tähän hymiöiden kerran sitten Twitterin puolella. Ja ketkä ei tiedä, Karun Chandok on Sky F1 kommentaattori ja entinen F1-kuljettaja. Kyllä. Joskus vuonna 2015-14 joskus tällä. Joo. Ja olikohan Manorille vai? Muistaakseni Manorille tai HRT:lle, en muista ihan tarkalleen. Mutta kuitenkin, mikä sun paras tiimisuoritus on? Mä arvoin todella paljon. Okei. Nyt tässä mulla toi paras tiimisuoritus, niin kun, mä arvoin sitä niin kun, 3 tiimin välillä, Red Bullin, Ferrarin ja McLarenin välillä, ihan vaan yleisesti sillä, että näillä tiimeillä viime kausi meni niin kun, aika hyvin. Totta kai McLarenilla oli niin kun, virheitä, samoin Ferrarilla ja Red Bullilla. Mä itse sanoisin, että paras tiimisuoritus tulee olemaan Australiassa McLarenilla. Ihan vaan sen takia, koska McLaren siihen tiimin sisällä ei ole hirveämmin muuttunut mikään. Ajajat on samat, tiimipomo on sama, CE on sama. Yleisesti molempien niin kun, ajajien se lähin ympyrä, niin kun mekaanikkoja ja tiimiläisiä on sama. Kun sitten Ferrarilla, totta kai Lewis Hamilton on tullut, hänen kanssaan on tullut niin kuin kokonaan uusia tiimijäseniä. Samoin Red Bullilla Liam Lawsonin kanssa, joten mä uskon, että näistä 3 McLarenilla tulee olemaan paras tiimisuoritus. Ja joo, tähän mä myös mietin, että olisiko ollut Aston Martin. Mutta totta kai tiimisuorituksessa pitää ottaa myös huomioon se, että ajajat on osa tiimiä. Ja niin kun, totta kai heidän keräämät pisteet vaikuttaa kokonaisuudessaan sitten tiimisuoritukseen, niin sen takia mä laitoin McLarenin tähän parhaan tiimin, niin kun, parhaan tiimin bestiin, niin sanottuna. Kyllä. Mun paras tiimisuoritus on Williams. Ja Ymmärrettävä. Lähinnä sen takia, että Williams on vähän niin kuin pakko suorittaa ihan niin kuin täydellisesti, että ne saa maksimoida ne pisteet, mitä on tarjolla, koska nyt se kilpailu siellä keskikentässä tulee olemaan niin kovaa, että nyt on oikeasti joka ikisen tiimin, kuka haluaa unelmoidakaan pisteistä, koska top 8 paikat on niinku varattu jo. Siellä ei ole enää tilaa, siellä on vaan 9. ja 10. paikka on ainoat periaatteessa, mitkä on mahdollista saada pisteitä. Kyllä, ellei jotain suurempaa. Ellei tapahdu jotain isoa kolaria niin etukentässä. Tai jotain muuta semmoista, joka aiheuttaa ongelmia sitten. Se on niinku pakko. Ja mä oletan, että Williams, koska James Vowles on niinku kääntänyt se laivan niin hyvin parempaan suuntaan, niin mä uskon, että se niinku on jo siellä niinku tracksidellakin jo tapahtunut paljon muutoksia. Kyllä. Mä ainakin toivon niin. Joo, ja musta tuntuu, että yleisesti vaan Williamsissa tulee tällä hetkellä semmonen oikein hehkuu semmonen ylpeyden ja semmonen valmiuden semmonen fiilis. Että he on näkee, että he on tehnyt töitä sen eteen, missä he on nyt, ja he tekee totta kai koko ajankin töitä siihen, että he tulee pääsemään niihin 226 maaleihin ja tavoitteisiin, mitä he on asettanut itselleen. Mutta jo se, miten he testingissä on näyttäytynyt, yleisesti mediassa näyttäytynyt, niin he vaikuttaa erittäin tasaiselta tiimiltä. Nytten hyvä tää on sanoa, kun yhtään kisaa ei ole vielä kisattu. Mutta nyt silleen alkukaudesta ainakin vaikuttaa siltä, että heillä on kaikki hyvin hanskassa, ja James Vowles on osannut kääntää Williams-nimisen laivan oikeaan suuntaan. Joten toiveissa on, että myös Williamsilla tulee olemaan
erittäin timanttinen tiimisuoritus nyt sitten Australiassa ja kaikissa muissakin kisoissa. Kyllä. Siinä taisi olla meidän kaikki veikkaukset ja höpötykset tältä kertaa. Eikö niin? Joo, mulla ei ainakaan listassa ole tällä hetkellä mitään veikkauksen poikasta, mitä niin kun pitäisi mainita. Totta kai tässä on nyt niin kun, kun kisaviikonloput on tulossa takaisin, niin totta kai tässä nämä meidän podcastin äänittämiset ja se tahti, millä näitä nyt alkaa tulemaan, totta kai tiivistyy. Me yritetään saada siis jokaisesta kilpailusta Tällainen samanlainen niin veikkaukset ja sitten niin veikkauksen tulokset tällainen podcasti tehtyä. Toisin sanottuna yleisesti varmaan torstaina ja sitten kisan jälkeen maanantaina sanoisin. Että niin kun, silloin hyvin luultavasti tulee niin kun kontsaa meiltä ulos. Kyllä, ja ihan kiva taas pitkästä aikaa päästä tähän mikin ääreen. Hehe, mikki ja miki. Hehehe. Aika hauska. Originaalivitsi. Kyllä. Mutta ihan kivaa päästä höpöttää pitkästä aikaa, vaikka meidän äänetkin on tällaisia, niin kuin, että me ollaan poltettu 20 päkkiä Marlboroa, mutta Joo, ja pahoittelut, jos siis tässä ääniraidassa kuuluu semmoista niinku köhinää tai yskimistä tai jotain niiskuttamista. Me siis ollaan vielä hetkellisesti, ainakin tällä hetkellä, sen verta kipeitä, että niin kuin, joo, mutta koitetaan puhdistaa tätä ääniraitaa mahdollisimman hyvin, että se ei niin kuin hirveämmin näy sitten tai kuulu sinne teille päin. Olisi tosi kiva, jos kaikki, ketkä kuuntelette tätä, niin olisi kiva, jos te tykkäisitte tästä podcastista. Tää löytyy myös YouTubesta ja tää löytyy myös Spotifysta, että jos jollekin haluatte linkata tai vinkata tämä podcasti ja antaa niinku positiivista tai negatiivista kritiikkiä, ihan sama kommenteissa. Olisi kiva kuulla myös teidän niinku veikkauksia ja kaikkea muuta. Kyllä. Höpötystä, mitä haluaisitte meidän kanssa jakaa. Niin, se olisi ihan kiva. Yes, ja varsinkin tuosta mahdollisesta niin kun, kehityksestä ja kehityskeskustelusta tästä niin kun positiivisesta negatiivisesta palautteesta olisi kyllä todella mahtavaa saada niin kun palautetta meidän tekemisistä. Me ollaan erittäin uusia podcast-maailmaa silti. Niin kun näkyy siitä, että meillä on 3 jaksoa niin kun tämän jälkeen tehtynä. Mutta olisi mahtavaa kuulla muiden mielipiteitä tästä meidän tekemisestä. Ja jos siellä nyt joku podcastista tietäväisempi on kuuntelemassa tätä tai on saanut linkin kuunnellakseen tätä, niin antakaa meille tietonne. Että niin kun opetusta otetaan todellakin vastaan. Ja totta kai sitä kautta myös yritetään kehittää tätä meidän podcastia mahdollisimman hyvään suuntaan. Mutta joo, tosiaan löydätte meidät Spotifyssa ja YouTubessa. Molemmista platformeista löytyy tykkäysnappi. Molempia voi jakaa, molempiin voi kommentoida, nykyään kun Spotifyssa sekin on mahdollista. Mutta joo, mulla ei ole enää tähän mitään hirveämpiä sanottavia. Eikä varmaan ole sullakaan, joten tää oli tässä. Me nähdään seuraavassa Vauhtireita F1 podcast-jaksossa. Toivottavasti kaikilla on hyvä viikon jatko tästä ihanasta torstaipäivästä ja me nähdään taas maanantaina. Moro!